Ate Pep i Abege Nur. Tuolta ylhäältä sitten pyörähdetään vähän sen alan rinteeseen ja siitä pitäisi jonkinlainen kiepsautus tehdä. Maalihan on nyt ruorin oikealla puolella tai sieltä katsomasta katsottuna vasemmalla puolella. Ja yhden pakin ja pysähdyksen saa tehdä. Ja todella hienosti hyppäämään päälle Thunderboltia ja Roar Johansen. Katsotaan, miten tuomaristo käsittelee tuon pakituksen tuossa. Näin myöskin Arne Johannessen Lightfoot autollaan tuonne rinteen päälle ja sitten samat kuviot varmasti kuin äsken ruorillakin. Ja todella nätisti myöskin sinne maalitolppien väliin. Ylämummoon singahtaa Arne Johannessen. Siellä tuo yksi porttimerkki on tuossa rinteessä alempana. Katsotaan, että minkä myötä se on sieltä lähtenyt. Yksikään portti sieltä ei kaadu. Katsotaan, tuleeko tuosta pakista pieni rangaistus. Laasosen pisteet 300. Nyt mentiin sieltä outerlineista ylitse ja valitettavasti Martin Mikaelsen niin vitospätkä päättyy tuohon. Pisteitä ei ihan noin paljon tule, kun varmasti Martin olisi hän pitelee siellä päätään. Ei ole ollenkaan tyytyväinen tuohon ajosuoritteeseen. Martin Mikaelsenin pisteet 210. Ja vaikeaksi näyttää muodostuvan myöskin Gudbjörn Grimssonin Turbo Trailerille tuo rata.
sieltä valuu tuo auto aivan liian alas ja se ei sieltä enää tuonne rinteeseen ylös käänny. Ja nyt tuossa alhaalla se vielä sammuu, en tiedä. Hän lyö siihen rattiin vähän se kiukkuisen oloisena. Sammuu tuonne rinteeseen, mutta eiköhän se sieltä vielä tulillekin lähde, kunhan pitkää vieteriä siellä venytellään. Ihan ei kaikki sylinterit ole nyt mukana, vähän röpöttelee, katsotaan mitenkä tuo tuosta lähtee kääntymään. Sinne ylös maalitolppien väliin. Thomas Lundblad! Tehoa Tommilla tuntuu riittävän. Katsotaan, miten hän saa tuon auton käännettyä. Pakki puuttuu. Ei mitään mega isoa loikkaa tuonne ylös, vaan Tommi tulee tuo reuhaamalla. Katsotaan, minkä verran tuomaristo rankaisee. Tuosta pakista ja noista pysähdyksistä ja sitten siellä on vielä yksi reittimerkkikin kattonut. Osuiko siihen rengas vai olisiko se sitten tullut päältä tuo auto vai tuliko se vaan hiekan mukana sitten kaatumaan? Löytyy nojan pisteet 280 pistettä, joten ihan hyvät pisteet sieltä tulee kyllä Tommille. Löytyy nojalle pisteet nyt vasta tuonne taululle 310 pistettä, joten 30 pistettä enemmän kuin äsken ehdin sanomaan. Rottan yrittää pakittaa tuolla vähän sen ylempänä kuin nuo muut kilpakumppanit. Rottanin autossa on nyt jotain käyntihäiriöä hieman, nimittäin Rottanin linja oli yhdessä vaiheessa ihan hyvä, mutta ilmeisesti jotain siellä käyntihäiriö tuli, koska yhtäkkiä alkoi auto pomppimaan ja rötäämään ja sitä kautta ei voima siirry tasaisesti, niin auto pomppii pois linjalta. Sen jälkeen tehtävästä tuleekin täysin mahdoton.
Siellä näytetään X:ää, niin kuljettaja näyttää, että homma loppuu siihen. Silloin punaiset liput nousevat myöskin alhaalla. Similyksen Petri liuuttelee auton tuonne alas nätisti. Tehoa koneissa riittää vielä, kun noihin renkaisiin saadaan pitoa, niin silloin kaikki olisi vallan mainiosti. Kaatuuko kyljelleen, nostelee molemmat yläpuolen rinteen tasot, ja nyt se on tulessa tuo auto. Nyt se kaivautuu sinne hiekkaan oikein kunnolla, siellä oli ihan kunnon liekin äsken alhaalla, mutta ei siellä näköjään enää. Ilmeisestikin tuo hiekka tukehdutti myöskin tuon tulipalon, joten ihan fiksu olikin kaivattaa se tuonne rinteeseen sisään. So far so good, ei mitään ongelmia Jetti Jonssenilla. Jetil Jonssen todella nätisti ja ilmeisestikin ainoat miinuspisteet tulevat tuosta pienestä peruutuksesta. Vihreät liput nousevat ylös ja aivan hetken kuluttua Bjarke Reinersson saa sen lähtöluvan. Pahassa paikassa auto alkaa ryttäämään ja se tarkoittaa sitä, että homma taitaa jäädä siihen. Bjarki joutuu peruuttamaan radalta pois.